Nyonyi. Nyonyi sulla hieno luu. Juu. Leija tulee aina mustasukkaisena tähän, kun me halaillaan heiluttamaan sen hikistä keppiä. Hikistä keppiä. Tänään on vähän sateisempi. Ei paljon nappaa lähteä lenkille. Se on aika purtu. Sä oot erottanut sen. Pitäisikö Leijalle asentaa tänään se kamera muuta? Kamera? Oh shit. Aamuhalailut. Eilen kun mä menin nukkumaan, niin makkarissa oli päällä Scarface. Tänään edes eräs laittu aamupalan pöytään ja sama leffa jatkuu. Ja loppuu. Eikö tää on niinku joku 30 vuotta vanha? Tää on vanha. Se on tää varmaan se tänään otan aamupalaksi kylästä jogurttia. Sitten myssyjä vähän mun aina. Miks häntä kysy? Voi kiitos. Voi kiitos. No kuulin, jos sä haluat jotain, niin voidaan tämmöstä siitä ja siitä. Noi. Ole hyvä, oot kaunis. Aina ollut. Joo. Tää on joka kerta sama kun mä meikkaan. Leija tulee tähän, se on niin kauan tässä haistelemassa ja heilumassa kunnes mä oon valmis. Oho, tuli puhuista. Onko kiva katsoa kun mä meikkaan, onko? Lähetti toimitti just mulle kivan paketin. Täällä on mulle ja Derialle molemmille tällaiset ihonhoitotuotepaketit, siellä on seerumeita, kasvovoiteita, sun muita ja näistä kuulette myöhemmin sitten lisää. Mä naurattaa, kun mä oon kerännyt kaikki mun työjutut tänne meidän keittiön pöydälle sillä, että tässä ei mau enää kukaan syömään, mutta onneksi meillä on toi toinen keittiön pöytä, jossa sitten on tilaa, mutta ehkä mä nyt siirrän nää kaikki tänään ja käyn läpi ja laitan ne jonnekin muualle kuin tänne. Lähdetäänkö me käymään pissalla? Ennen kuin mä alan siivoamaan, niin mä alan tulla vinkkaamaan teille ihan sairaan hyvästä Black Friday-kampiksesta. Nimittäin Idealos Finlandissa saat tällä hetkellä mun koodilla Patricia50 -50% kaikesta. Sitä kannattaa ehdottomasti hyödyntää, jos sä oot miettinyt uusia kuoria, sä oot miettinyt uutta laukkua, asusteita, mitä tahansa, joululahjaa jollekin, niin nyt kannattaa ehdottomasti shoppailla, nimittäin toi etu on ihan huikee. Mä näytän teille seuraavaksi, mitä kaikkia tuotteita mä tilasin heiltä. Heillä on tosi laaja valikoima erilaisia AirPod-koteloita ja tyyli löytyy jokaisessa värissä. Nämä ensimmäiset on Jessen. Mun mielestä kuosi on ihan superkiva tässä. Ja takaa näyttää tältä. Ja itselläni mä tilasin tällaisen, jos on ketjuli, ketä voi laittaa olalle. Kotelo mahtuu hyvin tonne sisälle. Ja tää on siitä tosi kiva, että ei tarvi kaivaa laukun pohjalta, vaan tää kulkee tässä. Mukana tää on myös kiva tämmönen yksityiskohta. Sitten tilasin heiltä matching kännykkäkuoret ja laukun. Tää väri on mun mielestä ihan superkiva. Mä näytän kohta vielä paremmin kännykäs, miltä näyttää. Ja tää laukku tuo kivasti väriä näihin mun mustiin asuihin. Mun mielestä tää on ihan superkiva. Ja täältä näyttää nää kännykän kuoret, kun otti pois tosta paketista. Mä tykkään Idealos Finlandin tuotteista sen takia tosi paljon, että sä pystyt just matchaamaan laukun samaa väriä, kännykän kuoret samaa väriä. Sä voit tilata AirPodit samaa kuosia. Siellä on myös latureita, jotka sä pystyt tilaamaan samaa kuosia. Joten nyt kannattaa ehdottomasti hyödyntää toi alennus, eli koodilla Patricia50, että saatte 50% pois kaikesta. Niin tämän videon jälkeen swipatkaa nettikauppaa ja käykää tekemään teidän Black Friday-ostokset. Leija kuorsaa ja mä hoidan. Voi, herätinkö minä sinut? Jatka vaunia. Olin sanomassa, että mä teen täällä työjuttuja muutaman tunnin. Sulla on vähän punainen simu. Markus saapui koirasta kun koulusta ja heti tuli pussailemaan Leijaa. Missäs mun terve on? Terve vai? Miten meni koulussa? Söitkö tänään siellä koulun ruokaa? Tänään mä söin. Mitä siellä oli? Broileri ja riisiä. No sehän on hyvää. Se oli hyvä, joo. Mitä siellä oli muuten eilen? Kalapuikkoa, sitäkin mä söin. Katohan vaan! Tähän edistyi hyvin tää meidän video. Kommentoikaa, jos te olette kattonut se video, jos me vaihdettiin ruokavalio jo 24 tuntia. Oliko siellä minkälainen ilma? Suositteletko lähtemään pitkälle lenkille Leijan kanssa?
No en suosittele kyllä. Leija ei tykkää sateesta, mutta mä uskon, että ei kyllä oikein monikaan koira viihdy tuolla sateessa vai mitä. Se kattelee vaan ikku... Söpöt sukat. Mm. Onks ne muumit? Onks ne... Onks ne kissasukat? Kenen noi on? Kenekin. Kerro nyt. Ei, ai, mä taidan tietää, kenen sukat sulla on jalassa. Sit ripsihuoltoon ja illalla mä pääsen vihdoin pesemään mun hiukset. Mä käyn huoltamassa mun ripset La Chicassa ja kynnet myös. Mä oon käynyt heillä yli vuoden ja ollut näihin aina ihan supertyytyväinen. Tää sijaitsee täällä City Centerissä. Tuli just tuolta ripsihuollosta, näistä tuli kivat niin kuin aina. Aina osataan silmiä. Mä voin laittaa kuvan tähän näin, niin näette vähän lähempää. Seuraavaksi mä lähden kauppaan. Mä ajattelin, että mä voisin kokata jotain. Mun tekisi meillä jotain jälkiruokaa, mutta terveellistä. Mä täytyy vähän katsoa, että mitä voisi olla hyvä siihen. Tänne on tullut kaikki kivat jouluvalot jo. Mä tulin kotiin ja mä huomasin, että tänne on lisääntynyt pari uutta pakettia. Tää pinkki ja sitten oli tullut kamppistuotteita. Ei oikein edistynyt tää pöydän siivoaminen, mutta mä teen sen kyllä tänään. Eikö ookin ihan supersöpöt nää Leijan uudet lelut? Katsotaan. Riisikö tämmösen? Oliko kiva? Oliko kiva? Uusi lelu. Sitten laitetaan tämä juusi, joita se tulee. Täällä aina kun kiireessä alkaa tekemään jotain, niin sattuu vahinkoja. Mulla on jo jakkuja kaikki päällä, pitäisi olla jo taksissa. Mä päätin, että mä nopee tyhjänä ja täytän ton tiskikoneen. Niin Leijan ruokakippu on nyt sitten pirstaleina. Taksi on minuutin päästä täällä. Kerkesin siivoa keittiön tämän matkaan. Mua siis inhottaa lähteä kotolta, jos on kokannut ja kaikki tonne tasoilla, niin se on kivempi sitten palata puhtaaseen kotiin. Mut nyt, let's go. Kattokaa näitä mun hiuksia. Pesu todellakin tulee tarpeeseen. Vihreätä teetä. Ihan kun tässä ei olisi ollut jo tarpeeksi. Vitsi, näistä tuli kivat, ihanaa kun puhtaat hiukset. Kun on tuuheet. Mulle tehtiin siis blow dry. Yeah. Me tultiin Sininkaa syömään Sanchomea. Hei, kommentoikaa tohon alas, jos Sinin pitäisi aloittaa tekemään YouTubea kaikkea. Laittakaa siihen ananaksen kuva. Mä aloitan taas, mä lupaan. Me kaikki odotetaan. Mä lupaan niin pitkään. Yep. Siis mun oli pakko laittaa kamera sivuun ja kuvata teille kännykällä, koska mä en tiedä mikä tälle nyt tuli, mutta alkoi vetää sellaista raitaa tohon ruutuun. Mä en tiedä, huomasitteko te. Me tilattiin meille alkuun whisky showerit. Ja katsotaan vähän ruokia nyt tässä samalla. Cheers! Seuraavaksi meillä on taskurapua. Näyttää aika hyvältä. Ja tilattiin vähän viiniä. No ei sovia tullut. Ole hyvä patukka. Ota sieltä sun taskurapun. Aa, sieltä tulee. Joo, kiitos. Neiti viinin maisteria siellä. Kiitos. Mä tykkään miten sä maistoit tuolla mun lasilla. Kokonaan. Katsotaan. Tätä mä oon maistanut aiemmin kyllä. Oh my god. Ihanaa. Meillä on seuraavaksi täällä sushia. Tää on mun suosikki. Tää sai punaahventa ja en muista mikä toinen kala oli, mutta sai jalapenoa ja mätiä. Tää näyttää ihan sairaan hyvältä. Se on niin hyvä annos, jos tulet tänne. Mä vähdän teille laukun. Kiitos paljon. Perus, me tullaan hienoa ravintolaa syömään ja mä täällä perseilen. Saman tien, eka kertaa kaadat soijakastiketta, niin eiköhän tää mene tähän näin. Lähti koko kansi irti. Niin. Mitä haluu jättää tätä? Ei voi jättää niin hyvin. No, mutta come on. Se on tarkkaa työtä, kuulkaas. Ja tää on ihan sikohyvä annos. Tiedätkö, miten hyvältä se maistuu tossa, mutta sitten kun tarvitsi lusika. Tilattiin tällainen spicy salaatti, jasmin riisiä
Ja sitten tähän tuli joku majoneesi. Mä tarvitsin korkkarit. Mä oon niin lyhyt. Mutta mä tulin just kotiin ja laitan tämmösen green tea maskiin. Täytyy mennä tänään tosi ajoissa nukkumaan. Mulla on huomenna tosi aikainen herätys. Olihan sairaan kiva käydä pitkän kaavan kautta syömässä. Ja hei, hyödyntäkää ihmeessä toi mun Idolsfeedinin alekoodi ja saatte sillä -50% alennusta. Mut me nähdään taas hei seuraavien videoiden parissa. Ja hyvää yötä, moi moi.